Joo, tässä taas. Kun hoitajista on tulee entistä enemmän pulaa. Mä muistan niitä artikkeleja, että koitetaan vähän löysätään näitä vaatimustasoja ja ei ihan tarkkailla niin hyvin, että onko nämä niin sopivia hoitajia ammattiin. Mikä se oli sanonta tai jotain arvioita, että 100 tai 200 ihmisen joukkoon niin mahtuu aina varkaita. Ja tässä on valitettavasti tullut hieman tutkimuksia, MOT-ohjelmaa vähän selvitellyt ja muita, että miten käy, jos hoitajat rupeaa varastelemaan näitä asiakkailta. Ja kun Suomi vanhenee ja on paljon hoidettavia, joista kaikki ei ole ihan hyvällä tasolla, niin kuin mieleltään tai keholtaan tai molemmilta, niin nämähän on helppoja uhreja tässä vaiheessa. Ja tässä on aika karuna se, että joissain tapauksissa nämä yritykset, jotka välittää hoitajia ja muita vastaavaa, näitä hoitokoteja, niin ei välttämättä halua tutkia tätä tilannetta. Eli tässä on vähän ikävä tilanne. Ja tässä voi olla se, että ne ei halua menettää yhtään hoitajia tai myrkyttää työympäristöä, että tässä epäilyksillä juuri, että joku voi olla varastellut tai tehnyt tässä. Että tässä on vähän ikävä tilanne. Ja omaiset tässä vaiheessa joutuu kuulemma keräämään todisteita itse, että tämä on vähän karu tilanne, kun no, ne, jotka on vastuussa, kunnat, hoitokodit ynnä muut työnantajat, niin väistää tätä vastuuta. Ja omaiset joutuu niin kuin yrittää selvittämään, että mitä tapahtuu. Tietenkin, jos haluaisi olla kyyninen, niin no, eikö omaiset ole sitten vastuussa sitten niistä vanhemmista ja muista vanhoista ja omaisista, että ne voisi avittaa heitä sinänsä. Mutta no, nykyaikainen työelämä ja muuta vähän vaikeuttaa asioita ja on kai se vähän eri keskustelu. Eli tässä on se pikkuruinen ongelma. Varkaita löytyy hoitajien keskuudesta. Ja joissain tapauksissa niin kuin siitä voi tulla aika isokin menoerä. Ja onhan niitä surullisia tapauksia, joista vanhuksilta on huijattu jotain rahoja. Ja tässä tapauksessa voi olla suoraan varastettukin se. Ja tässä kai voi olla monitahoinen ongelma. Niin kuin olen sanonut, hoitajilla voi olla vähän ongelmia omien rahojensa kanssa ja muita, että ne ei riitä mihinkään. Niin katsotaan sitten, että voisiko vähän paikata mennä. Menoja. Tilaisuus tekee varkaan, että voihan tämäkin alkaa pikkuhiljaa vain mennä. Ja no, sitten vaan ongelma kertyy. Ja tämä on aika karua sinänsä, että täällä on muutamat kertoo siitä, että joissain tapauksissa osastoilla on varkaita. Ja sitten kun no, tätä ei selvitetä tai tutkita, niin ei se nyt työilmapiiriä todellakaan paranna. Kukaan ei pysty luottamaan kenenkään. Ja sitten kun vanhusten varat viedään, niin ei se nyt hauska tilanne ole, että siinä vaiheessa ihmiset rupeaa saamaan tarpeekseensa ja no, tilanne ei parane juurikaan. Eli tämä on yksi asia, joka rupeaa ehkä yleistymään, varsinkin jos taloudellinen tilanne heikkenee merkittävästi, joka on hemmetin todennäköistä. Vaikka hoitajien kesken saatiin jonkinlainen sopu, niin se on pelkkää viivytystaistelua, niin kuin olen sanonut. No, kai se voisi sanoa. Sitä niittää, mitä on kylmänyt. Tämä on vuosikymmenten aikana rakennettu tämä tilanne. Ja no, nyt se on sitten tulossa naamalle sinänsä ja hyvin ikävällä tavalla. Se oli vaan näitä vanhuksia ja hoidettavia sinänsä, jotka joutuu nyt varkauksienkin uhreiksi sinänsä. Ja pahimmassa tapauksessa niillä ei ole omaisia, jotka vahtis ja huolehtis siitä. Ja pahimmalla tapauksessa on se yritykset, kunnat ja työnantajat, jotka on velvoitettu tai pyrkii hoitamaan heitä, ne ei halua tutkia tätä asiaa, no, tai edes valvoa. No, siinä ollaankin sitä aika mukavassa tilanteessa. Tässä kaikki. Jatko.